todellakin pitkimmässä reiteissä. Niin. Onks tuo kamera takaa? No mitäpä luulet? Moi moi. Jep. Jep. Moi moi. Moi moi. Okei, kai sit mäkin menen. Moi moi. Jaha, kuka ei halua mun kamera. Mä huudan ne, että voisiko ne tuoda mun kahvia. Hei! Mitä nyt? Tuon kamera, me ei jaksa olla sunkaan. Mun pitää asiaa, kun kaikki tulee. No kerro. Hei, kun kaikki tulee. En mä niin kauan voi odottaa. No mä sanoin, että mä kai tuun. Mitä tyhmää asia sullakin on? Jep. Niin. Voitais me johonkin kahvilla tai johonkin? Siis moi moi! Ei olla enää sun kavereita. Moi moi. Moi moi. Moi. No, kai mä menen itseasiassa. Moi moi! Kukaan ei halua olla munkaan. Kukaan ei halua olla munkaan. No bro, mä haluan olla sunkaan. Oisit heti sanonut. Moikka. Älä. Nyt kukaan ei halua olla munkaan. Joo, siis ei mennä mihinkään sen. Ei olla sen kavereita. Tuolla mä puhun tällaista. Ei mä. Eikä yhtään. 5 minuutin päästä. Mä en enää hirveästi pahjottele sunkaan. Hyi, mä menen heti pesulle.